tosiaan tänä vuonna juhannusviikonloppu vietettiin Belgian Spaan radalla EM-sarja ja Italian mestaruusosakilpailuiden yhteydessä. Ja sinne lennettiin keskiviikkona paikalle ja torstaipäivän aikana pääsi sitten tutustumaan jalkaisin rataan ja kiertämään 7 kilometriä pitkän radan ja käymään hiukan läpi asioita, jotka helpottaa sitten kisaviikonloppua, koska harjoitusajat on tosi vähissä, että yksi 25 minuutin harjoitus sen jälkeen on jo aikaa. Perjantaina sitten oli tiedossa harjoitukset ja ensimmäinen harjoitus siinä 25 minuutin mittainen ja siinä pääsi tutustuu siihen, miltä se rata vaikuttaa apartilla ja itselle ensimmäinen kerta, kun pääsi kiertämään rataa. Ja sitten iltapäivällä siinä oli 40 minuutin aikaa jo ajettiin perjantaina iltapäivällä ja siinä sain ensimmäisillä kierroksilla sai hiukan tuntumaa ja sitten kävin laittamassa uudet renkaat varikolla ja sen jälkeen aika jo viimeisillä kierroksilla sain tehtyä pari puhdasta ja nopeata kierrosta ja riitti tällä kertaa paalupaikkaa suurin piirtein 0,8 sekunnin erolla kakkoseen. Lauantaina oli sitten tiedossa Spaan ensimmäinen kilpailulähtö ja sain tosi hyvän lähdön siihen ennen ekaa mutkaa. Pääsin kuittaa jo pari kaveria sieltä edestä ja ensimmäiset kierrokset pääsin hiukan olemaan irti ruotsalaiskuljettajasta Robin Appelqvististä. Mutta muutaman kierroksen jälkeen Appelqvist tuli hiukan lähemmäksi siihen ja tein yhden ajovirheen sinne vasemmalle kääntyvään mutkaan ja meni sen verran pitkäksi, että Appelqvist pääsi kuittaamaan ja sen jälkeen ajettiin aika lailla peräkanaa aina ruutulipulle asti, että ruutulipun heiluessa ero oli vain 0,2 sekuntia ja en lähtenyt edes oikeastaan kilpailun aikana hakea mitään sen niin sanottua riskiohitusta, että Appelqvist ei ole kiertänyt tällä kaudella aikaisemmin EM-sarjan osakilpailuita tässä meidän luokassa ja ajattelin, että on turha ottaa kuitenkaan semmoista riskiä, että kolarin mahdollisuuksia ja ajoin vaan varmasti toisena maaliin ja otin sieltä tärkeät pisteet sarjan kannalta. Sunnuntaipäivään sitten lähdettiin tietenkin hyvillä mielin ja lähdettiin sillä fiiliksellä, että koitetaan saada sieltä se yksi jää vielä parannettua. Ja sunnuntain kilpailu alkoikin sen puoleen hyvin, että pystyin saamaan hyvän lähdön ja johtaa kilpailua aina kolmanneksi viimeiselle kierrokselle asti, mutta ennen oikeastaan kilpailun puoliväliä huomasin jo, että autosta puuttui hiukan tehoa ja auto oli kauhean vaikea ajaa aina oikealle kääntyvissä mutkissa, että auto lähti pomppiin ja luistaa ja muutenkin oli kauhean levoton aina jarruttaessa ja kolmanneksi viimeiselle kierrokselle asti tosiaan pystyi johtamaan kilpailua, mutta sitten pääsi 3 kaveria sinne ylämäkeen ohitteen ja koko ajan vaan jäin kärjelle enemmän ja kierrosajat huononi tosi paljon, että se oli jopa 4 sekuntia hitaampaa aikaa kuin se mitä oli itse viikonlopun aikana pystynyt parhaimmillaan ajaa. Ja Bolzoni tuli, italialaiskuljettaja tuli sitten ja sinne kolmanneksi viimeiseen mutkaan ohitteen eikä ollut mitään mahdollisuutta pitää kaveria takana, että oli vaan kaikin keinoin päästävä maaliin ja ajaa auto lipulle ja koittaa saada edes muutama piste sieltä. Maalissa olin tosiaan kuudentena ja kun sain ajettua auton sinne varikolle, nousin autosta rauhaksilleen pois, niin huomasin, että ei tosiaan autossa ole ollut yhtään happea ja alkoi sinne hiukan pyöryttää ja aika nopeasti sitten
siitä tuli ratalääkärit ja ambulanssimiehet sitten kattoo ja tarkastaa vähän tilannetta ja käytiin sitten tarkastettavana siellä ja pakokaasua oli tullut hengitettyä sen verran, että siellä oltiin jonkun aikaa tarkkailtavana ja kuitenkin ilman mitään suurempaa hätää, että hiukan nestettä vaan kehoon ja lepoa ja ollaan valmiina Mugellon osakilpailuun, joka ajetaan sitten Italiassa heinäkuun puolenvälin taitteessa ja koitetaan tehdä sitä puhdas viikonloppu ja ollaan entistä nälkäisempänä mitä Belgiaan lähtiessä. Et sieltä jäi tietenkin kaiveleen se sunnuntain epäonninen kilpailu ja koitetaan parantaa vielä se muutama asia sieltä ja ajaa kilpailuvoitosta.